Eli tosiaan on Outi Lehtokari, toimin tällä hetkellä erityisasiantuntijana tuolla Kelan päässä, että jos jotkut ovat täältä THL:n päästä minusta tutustuneet, niin en tosiaan enää täällä THL:ssä sitten vaikuta, vaan siirtynyt tuonne Kelan puolelle. Mutta nyt olisi tarkoitus käydä, miten tämä sähköisen reseptin toimittaminen siellä apteekissa sujuu, kun niitä reseptejä alkaa tuolta Euroopasta tulla, ja käydään ensin tässä esityksessä läpi vähän lisää taustaa, jatketaan tuota Konstantinin ajatusta, ja sen jälkeen mä käyn sitten, että millä tavalla yleisellä tasolla läpi, että miten sitä reseptiä sitten apteekissa toimitetaan, ja varmaan kun teillä siinä kohtaa herää niitä kysymyksiä, että mitä tämä nyt siellä meidän omassa järjestelmässä tarkoittaa, niin siihen te saatte sitten sen mun puheenvuoron jälkeen vastauksia näistä järjestelmätoimittajien puheenvuoroista. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli tuolla materiaaleissa pyörii kahta erilaista termiä. On tämmöinen sähköinen resepti Euroopassa ja sitten on rajat ylittävä reseptipalvelu. Ja näillä molemmilla tarkoitetaan samaa asiaa. Ja sähköinen resepti Euroopassa ei siis ole mikään tämmöinen oma resepti tyyppinsä niin kuin on ollut paperinen EU-resepti, vaan sillä tarkoitetaan sitä, että ne normaalit sen kyseisen maan sähköiset reseptit toimii samalla tavalla siellä toisessa Euroopan maassa, kun ne toimii kotimaassakin. Ja Konsta kävi jo vähän läpi tätä vaiheistusasiaa tässä, ja tosiaan nyt on ensimmäisessä vaiheessa suomalaisella reseptillä voinut ostaa lääkkeitä Virosta ja Kroatiasta. Ja tuolla kanta.fi-sivuilla on tuollainen sivusto tarkoitettu kansalaisille ja ammattilaisille, missä sitten ylläpidetään sitä tietoa, että mitkä Euroopan maat on mukana tässä toiminnassa. Eli tuommoisella kanta.fi-ulkomailla sivulla voi vierailla, jos pohtii, että mitkä maat nyt näitä reseptejä pysty sitten keskenään vaihtamaan. Ja nyt maaliskuun alusta alkaen eurooppalaisella sähköisellä reseptillä voi ostaa lääkkeitä suomalaisesta apteekista. Ja pidemmän aikavälin tavoite on se, että missä tahansa Euroopan maassa määrätty sähköinen resepti niin toimii ja käy missä tahansa toisessa Euroopan maassa. Eli kun ihmiset liikkuu Euroopan sisällä, niin he pystyvät myöskin näitä lääkitysasioitansa hoitamaan. Varsinkin tässä alkuvaiheessa niin tämä palvelu ei kata vielä kaikkia lääkemääräyksiä, eli kaikki sen asiakkaan potilaan, vaikka hänellä olisi sähköinen resepti, niin välttämättä sillä reseptillä ei toisessa maassa sitten niitä lääkkeitä saa. Mutta palataan näihin rajoituksiin sitten vielä tuolla myöhemmin esityksessä. Tässä on tämmöinen, siinä on joku kummallinen palkki ilmestynyt tuonne kuvaan, mutta on piirretty kuvana, miten tämä palvelu toimii, kun Suomen kansalainen käy ulkomaillisessa apteekissa ostamassa näitä omia lääkkeitään. Eli hänen täytyy ensin muistaa käydä Omakannassa antamassa suostumus. Sitten lääkäri on, siellä on joko voimassa olema vanha suomalainen sähköinen resepti tai lääkäri on kirjoittanut uuden ihan normaalin tavallisen sähköisen Suomessa kelpaavan reseptin hänelle. Niin kun tuo suostumus on annettu, niin sen jälkeen voi sitten virolaisessa apteekissa ja siellä Kroatiassa tällä hetkellä käydä niitä omia lääkkeitä ostamassa. Ja siellä tarvii olla passi tai henkilökortti mukana, eli täytyy kuvallisesta henkilöllisyystodistuksesta aina henkilö tunnistaa. Ja tässä ei ole nyt mitään tekoa niillä potilasohjeilla tai paperidokumenteilla, eli sen henkilön tunnistamisen jälkeen voidaan niitä reseptejä sitten hakea. Ja mä en tiedä, onko sielläkin näkyvissä tuommoinen musta palkki, mutta täällä siis kulkisi tuon mustan palkin takana, että ne reseptin toimitustiedot sitten lähetetään sieltä ulkomaisesta apteekista Suomen kantapalvelujen kautta takaisin. Ja on sitten reseptikeskuksen tiedoissa katsottavissa. Eli apteekistakin näette, jos sille teidän asiakkaalle on toimitettu ulkomaalaisessa apteekissa reseptejä ja näette sitten, mitä lääkettä hänelle on toimitettu ja millaisia määriä, koska ne siellä reseptikeskuksen tiedoissa on saatavissa. Nyt sitten tässä toisessa vaiheessa, niin kun Viro, Kroatia ja Portugali tulee mukaan ja pystytään suomalaisessa apteekissa näiden maiden reseptejä toimittamaan, niin samalla tavalla me ylläpidetään listaa tuolla kanta.fi-sivuilla
näistä maista, joista sitten pystyy niillä omaamaan sähköisellä resepteillä lääkkeitä Suomesta ostamaan. Ja pyrimme muutenkin sit apteekkeja aina tiedottamaan, kun uusi maa tulee mukaan, eli lähtee Kelasta sitten tiedotetta teidän suuntaan, että mistä maista näitä reseptejä voi tulla. Täällä on nyt vielä harmaalla Kroatia ja Portugali. Katsotaan tuota nettisivuakin vähän myöhemmin tarkemmin, mitä tietoja sieltä löytyy. Eli tällä hetkellä siellä on niin kuin Viro lueteltuna ja Viron resepteistä vähän lisätietoja. Et sinne lisätään sitten tuo Kroatia ja Portugali, kun ollaan saatu varmistettua heidän kanssa, että järjestelmä varmasti toimii. Ja samalla tavalla kuin Suomessa sitten se ulkomaalainen resepti toimitetaan, niin täällä tehdyt toimitustiedot lähetetään sinne asiakkaan asuinmaahan. Ja he pystyvät sieltä niitä tietoja sitten katsomaan. Rajat ylittävän reseptin hyödyt ja on pääasiassa juuri tämä, että me saadaan tieto nyt myös näistä toimituksista liikkumaan eri maiden välillä. Eli paperireseptimaailmassa niin on saanut sen erillisen EU-paperireseptin ja sitten se on ehkä asiakasta haastattelemalla tai lääkepurkin näkemällä voitu selvittää, että mitä lääkettä asiakas on siellä ulkomailla saanut ja millaisia määriä. Eli nyt kun me saadaan ne sähköisessä muodossa liikkumaan ja saadaan esimerkiksi Suomen kansalaisten ulkomailla tehdyt toimitustiedot tänne meille, niin voidaan niin kuin sitä seurantaa parantaa ja samalla sitten se potilaan lääketurvallisuus paranee. Ja toinen hyöty sitten sen kansalaisen näkökulmasta on tietenkin se, että ulkomaanmatkaa varten ei tarvitse erikseen pyytää reseptiä, eli ne samat reseptit käyvät sekä kotimaassa että sitten muualla Euroopassa. Nyt täällä on kuulkaa tyhjää valkoista diaa. Monta pätkää vai eikö se tunnistan noita. Tuolta puuttuu kuvia ja tekstejä välistä. Mistäköhän me löydettäisiin vaikka sitten se PowerPoint-versio. Siinä on jotain mennyt, kun PDF on tehnyt. Niin. Joo. Pieleen. Yksi tuohon seiskoon vai? Kansallisen yhteispisteen rooli oli semmoinen. Se. Mitäköhän se? Tuon se väliotsikko, voit senkin tietenkin ottaa siitä nyt, jos lähdetään katsomaan noita. Mitä? Eiku edellinen vielä. Nyt mä en ole enää omassa järjestyksessä. Noniin. Jatketaan sitä. Noniin, helpottaa puhumista, kun näkee mistä puhuu. Reseptitietoja kuljetetaan sähköisesti eri maiden kansallisten yhteispisteiden välissä ja myöskin niitä toimitustietoja. Ja tämä Suomen kansallinen yhteyspiste sijaitsee Kelassa. Ja nämä eri kansalliset yhteyspisteet, eri maiden kansalliset yhteyspisteet vastaa siitä, että sinne toiseen Euroopan maahan välitetään vain sellaisia reseptejä, jotka on toimituskelpoisia sen lähtömaan puolesta. Ja samalla sitten myöskin siellä on tarkastettu siellä lähtömaassa, että siellä sen reseptin laatijalla on vaadittavat ammattioikeudet. Eli tarkoittaa sitä, että kun tämän palvelun kautta näitä reseptejä haetaan ja niitä pystyy toimittamaan, niin niiden pitäisi olla niin kuin oikein, eli tosiaan toimituskelpoisia ja ammattioikeudet tarkistettuna. Eli jos resepti voidaan sieltä hakea toimitettavaksi, niin sen on tarkistettu olevan tämän sähköisen resepti Euroopassa palvelun vaatimusten mukainen. Ja sinänsä apteekin pitäisi pystyä luottamaan, että se resepti on aito ja oikea. Sitten mennään itse tähän toimittamiseen. Jos ajatellaan nyt sitä vanhaa paperista EU-reseptiä, niin toimittamisen säännöt ovat melko lailla samat kuin siinä eurooppalaisessa reseptissä. Ja lääkkeen toimittamisessa noudatetaan Fimean voimassa olevaa määräystä
lääkkeiden toimittaminen eurooppalaisen lääkemääräyksen perusteella. Eli sieltä Fimean määräyksestä löytyy ne niin kuin pääperiaatteet ja linjaukset ja ne, miten kuuluu toimia. Tuossa aikaisemmin oli pikkasen puhetta näistä rajauksista, niin vastaavat rajaukset ovat tässä sähköisessäkin ulkomaalaisessa reseptissä. Eli ei voida toimittaa Suomessa huumausainelääkkeitä tai sitten alkuperäistä säilytettävää lääkemääräystä vaativaa PKV-lääkettä. Ja lisäksi jokainen reseptin lähtömaa voi vielä rajata palvelun ulkopuolelle jotain muita reseptejä. Esimerkiksi nyt Suomessa on rajattu palvelun ulkopuolelle nämä ajalle määrätyt. Niissä on tämmöinen tekninen syy, eli pitää aina saada tieto siitä, että kuinka paljon sille reseptille jää toimitettavaa lääkettä. Ja tätä ei näistä ajalle määrätyistä pystytä yksiselitteisesti laskemaan, niin ne on ulkopuolella. Ja samaten meillä on ulkopuolella nämä iteroidut lääkemääräykset. Eli tämmöisiä vastaavia rajoituksia voi olla myöskin toisessa maassa, eli välttämättä sieltä kaikki muutkaan lääkemääräykset kuin sitten nämä huumausainelääkkeet ja PKV-lääkkeet eivät tule perille. Tässä on nyt sitten tämmöistä pientä prosessikuvaa tästä toimittamisesta apteekin näkökulmasta. Käydään nämä kaikki kohdat sitten tuossa esityksen edetessä vielä lävitse. Mutta samalla tavalla kuin se ulkomaalainen, eurooppalainen asiakas astuu teille apteekkiin sisään, niin täällä pitäisi ensin sen asiakkaan henkilöllisyys varmistaa. Sen jälkeen asiakasta pitäisi informoida, millä tavalla hänen tietojaan täällä Suomessa käsitellään. Ja sen jälkeen pystyy sitten lähteä hakemaan reseptejä sen oman apteekkijärjestelmän avulla sieltä asiakkaan asuinmaasta. Sitten kun on saanut sieltä ne reseptit haettua ja sinne järjestelmän näytölle, niin lähdetään valitsemaan yhdessä asiakkaan kanssa sitä lääkettä. Sen jälkeen voidaan tehdä normaalisti lääkevaihto, ellei sitä ole erikseen kielletty. Samalla tavalla kuin suomalaisessakin reseptissä, niin tehdään tarvittavat toimitusmerkinnät ja annosohjetarrat. Ja sitten on semmoinen lisäkommervenkki verrattuna tähän suomalaisen sähköisen reseptin toimittamiseen, että pitäisi vielä tulostaa asiakkaalle sitten se alkuperäinen resepti PDF sieltä, mikä koneelta on saatavilla. Ja sen jälkeen, kun kaikki nämä toimituskommervenkit on tehty, niin sitten se tieto lähtee sähköisesti siitä toimituksesta takaisin sinne asiakkaan asuinmaahan. Ja tämmöinen huomautus täällä on, että jos reseptejä ei sieltä haussa saada, niin voidaan kysyä siltä asiakkaalta, että onko hän antanut suostumuksen siellä toisessa maassa. Kaikki maat eivät tätä suostumusta vaadi, mutta aika monessa tämä suostumuskäytäntö on. Eli ollaan ensimmäisessä kohtaa asiakkaan tunnistaminen. Ja asiakas on aina tunnistettava jostakin kuvallisesta henkilöllisyystodistuksesta siellä teidän apteekeissa ennen sitä lääkkeen toimittamista. Eli käytännössä passia, kuvallista henkilökorttia voidaan käyttää. Sen lisäksi asiakkaan tulee asioida siellä apteekissa henkilökohtaisesti. Eli toistaiseksi ei ole toisen henkilön puolesta asiointi mahdollista. Eli huoltaja ei voi ostaa esimerkiksi lapselleen näitä lääkkeitä. Eli täytyy olla aina se henkilö siellä apteekissa paikalla, kenen lääkkeitä ostetaan. Jos lapsi on mukana, niin sitten saa. Mutta tosiaan pitää olla siellä henkilökohtaisesti sitten kyseinen henkilö paikalla. Ennen kuin sitten pääsette käsittelemään tämän ulkomaalaisen asiakkaan niitä reseptejä ja henkilötietoja, niin se apteekkijärjestelmä kysyy teiltä, että onhan asiakasta informoitu tietojen käsittelystä Suomessa. Ja tästä te pystytte varmistumaan vain ihan kysymällä siltä asiakkaalta, että oletko saanut tätä informaatiota aikaisemmin. Jos hän vastaa, että ei ole, niin sitten lähdetään tulostamaan sitä informaatiotekstiä sinne asiakkaalle. Ja siellä pitäisi teillä järjestelmissä olla tarjolla linkki näihin informaatioteksteihin, ja ne löytyy täältä tämmöiseltä EU:n kansalliselta sivulta, jos se aukeaa. Okay.
ja tietoturvaongelma ja niin edespäin. Se oli vaan hidas. Katsotaan nyt, kuinka monta kertaa se aukeaa tänne, kun mä klikkasin sitä vaikka kuinka monta kertaa. Eli avautuu tällaiselle sivulle, missä lukee Finland Patient Information Notice. Ja täältä alempaa löytyy sitten tämmöinen laatikko, missä lukee, että patient is traveling to Finland. Ja täältä löytyy eri kielillä sitten näitä informaatiotekstejä. Eli se löytyy suomeksi, tällä hetkellä ruotsiksi, englanniksi, kroatiaksi, viroksi ja portugaliksi. Ja sitten kun tulee lisämaita mukaan, niin tänne tulee aina sen uuden maan kielellä sitten tämä informaatioteksti saataville. Joo, tätä informaatiota ei millään tavalla tarvitse kuitata annetuksi sinne järjestelmään, että se sitten varmistetaan aina tilannekohtaisesti sieltä asiakkaalta, että tarviiko tähän informaation. Ja jos hän sanoo, että hän on sen saanut, että ei tarvitse, niin sitten ei näitä tietoja tarvitse täällä hänelle sitten väkisin tulosta. Sen jälkeen, kun on varmistettu tämä henkilöllisyys ja informaatio, niin valitaan sieltä järjestelmästä se maa, jossa se resepti on kirjoitettu, eli sen asiakkaan asuinmaa. Ja sinne sitten pyydetään kirjaamaan erilaisia tietoja asiakkaasta. Joihinkin maihin riittää ihan pelkästään tuo asiakkaan yksilöintitunnus, eli vastaava kuin henkilötunnus on Suomessa, ja sitten jotkut maat edellyttää yksilöintitunnuksen lisäksi jotain muita tietoja, eli voi olla joku tämmöinen toinen yksilöintitunnus, esimerkiksi sairausvakuutustunnus tai asiakkaan nimi. Ja näihinkin te saatte, kun te niitä reseptejä haette ja henkilön tietoja sinne täytätte, niin sen maan mukaan ohjeistusta sitten, että mitä tietoja sinne pitää täyttää. Tänne kanta.fi-sivuille, tämä on nyt se sama sivu, minne tulee, katsotaan, käykö mun linkin kanssa samalla tavalla kuin äsken, niin no niin, mä arvasin, että se aukeaa monta kertaa. Nyt loppu. Joo. Niin tänne tämmöiselle sivulle kuin sähköisen eurooppalaisen reseptin toimitus. Tämä on täällä kantapalvelut-sivuilla, palvelut ja käyttö, reseptipalvelu ja siellä apteekeille otsikon alla. Niin sieltä löytyy vielä tämmöinen oma alasivu kuin sähköisen eurooppalaisen reseptin toimitus. Niin tänne on nyt sitten kerätty yleistä tietoa tästä sähköisen eurooppalaisen reseptin toimituksesta, ja sitten täällä on niin kuin tietoa maakohtaisesti, mitä tarvitaan tuon sähköisen reseptin toimittamisessa myöskin lisäksi, jos haluatte hakea lisätietoja. Tällä hetkellä tänne on tuotu tosiaan vain Viro, ja täällä näkyy, että asiakas tunnistetaan passista tai henkilökortista, annetaan virolainen henkilötunnus, sitten täällä on vielä, että ei vaadita suostumusta, ja niin edespäin, mutta täältä voi katsoa, että minkä tyyppisistä asiakirjoista tai minkälaisia tyyppisiä tietoja jonkun maan asiakkaasta täytyy täyttää. Ja sen lisäksi jokainen maa ylläpitää vastaavaa sivustoa, missä nyt nuo informaatiotekstit oli, missä sitten löytyy esimerkiksi esimerkkikuvia, jos on joku erilainen sairausvakuutuskortti tai henkilökortti, ja siellä on ohjeistettu, että mistä nämä yksilöintitunnusten tiedot löytyy. Eli täällä kanta.fi-sivulla on linkki sitten sinne EU-sivustolle, mistä nämä tarkemmat tiedot löytyy, ja ne on englanniksi sitten siellä sivustolla. No niin, sitten kun ollaan nämä vaiheet päästy, niin päästään siihen varsinaiseen reseptien hakuun. Eli asiakkaan reseptit haetaan sen apteekkijärjestelmän avustuksella, kansallisten yhteyspisteiden avustuksella sieltä hänen asuinmaastaan. Ja jos haussa ei tosiaan yhtään reseptiä saada näkyviin, niin kannattaa varmistaa, onko asiakas antanut suostumuksen reseptin toimittamiseen toisessa maassa. Ja nyt esimerkiksi tuonne kanta.fi-sivulle oli kirjattu tämän Viron osalta se suostumusasia, eli sieltäkin voi käydä sitten tarkistamassa, että onko tämmöinen suostumusvaatimus mahdollinen. Ja vielä kertauksena, tosiaan nämä kansalliset yhteyspisteet huolehtii siitä, että niiden kautta välitetään toiseen Euroopan maahan vain sellaisia reseptejä, jotka ovat toimituskelpoisia sen lähtömaan näkökulmasta.
Siinä teidän reseptilistauksessa, minkä sieltä hausta saatte, saattaa näkyä myös muitakin tämän henkilön reseptejä, mutta niitä ei pysty sit toimittamaan. Eli siellä voi lukea vaikka sit semmoinen teksti, että ei toimitettavissa jollain muulla kielellä ehkä, mutta joka tapauksessa se on siellä sitten näkyvissä siinä listauksessa. Sitten sieltä reseptilistauksesta valitaan se toimitettava lääke. Ja siellä näkyy nyt sitten niitä reseptejä. Niitä voi olla määrätty vaikuttavan aineen perusteella tai sitten kauppanimen mukaan, riippuen ihan siitä reseptin määräystavasta ja siitä, mikä siellä lähtömaassa on tapana. Ja voidaan vaikka sitten yhdessä sen asiakkaan kanssa valita sieltä listalta se oikea lääke. Ja siitä reseptistä, mikä valitaan, niin siellä on aina kahden tyyppistä tietoa. Eli sieltä löytyy tämmöinen osittain suomeksi käännetty, ja sitten sieltä löytyy se alkuperäinen resepti PDF. Ja aina kannattaa tulee tulostaa tämä PDF-tuloste siitä alkuperäisestä reseptistä. Eli siinä on sitten annosohjeet ja muut hänen omalla kielellään, ja hän tarvitsee myöskin sitä myöhemmin sitten ehkä kotimaassaan. Palataan siihen syyhyn vielä myöhemmin. Sen jälkeen, kun se lääke on valittu, niin sitten saadaan suomalaisen lääketietokannan mukainen listaus sen valitun lääkkeen ATC-koodin mukaan, että mitä lääkettä sitten täällä Suomessa voidaan hänelle toimittaa. Siihen, että mikä lääke voidaan sitten sieltä suomalaisen lääketietokannan mukaan valita, niin vaikuttaa se, että onko tässä reseptissä lääkevaihto kielletty vai ei. Ja tämä tieto pitäisi aina sieltä reseptistä löytyä. Kun sitä lääkettä valitaan, niin tosiaan tuo lääkevaihtokielto vaikuttaa seuraavilla tavoilla. Eli jos se resepti on kirjoitettu kauppanimellä ja sitä lääkevaihtoa ei ole kielletty, niin pitäisi sieltä etsiä listauksesta saman valmistajan sama lääke, jos se on myynnissä Suomessa. Eli vastaavalla kauppanimellä sieltä sit koittaa etsiä lääkettä. Kauppanimet voi kyllä vaihdella maiden välillä. Jos sitä ihan täsmälleen samaa lääkettä ei ole saatavilla, niin koitetaan sieltä listauksesta löytää lääke, jossa on sama vaikuttava aine, sama lääkemuoto ja sama vahvuus. Jos se on kirjoitettu kauppanimellä ja lääkevaihto on kielletty, niin taas etsitään sen saman valmistajan samaa lääkettä. Ja sitten koitetaan miettiä, että mikä siellä voisi olla sitten se vastaava kauppanimi, mikä se siellä toisessa maassa on ollut. Että tässä on nyt esimerkiksi tämmöinen esimerkki, että Renitech-komp on Suomessa ja se on vastaava lääke tai sama lääke on CO Renitech Virossa. Ja noiden lääkepakkaustietojen perusteella voi myöskin koittaa etsiä niitä eri maiden kauppanimiä. Kaikissa lääkepakkauksissa sitä tietoa ei löydy, kun se ei ole pakollinen, mutta osa lääkevalmisteista se löytyy. Sitten jos resepti on kirjoitettu sillä vaikuttavan aineen perusteella, niin lääkevaihtokielolla ei ole merkitystä. Eli valitaan sitten lääke, jossa on sama vaikuttava aine, lääkemuoto ja vahvuus. Eli tuo edellinen dia oli vasta sitä niin kuin lääkkeen valintaa noiden tietojen perusteella. Ja sen lisäksi voidaan sitten tehdä ihan tämä normaali lääkevaihto. Eli lääke voidaan vaihtaa toiseen, ellei sitä lääkevaihtoa ole kielletty. Ja apteekissa noudatatte ihan samanlaisia lääkkeen toimittamismenettelyjä ja lääkevaihdon kansallisia ohjeita, eli Fimean ohjeistusten mukaiseksi, mitä noudatatte sitten suomalaistenkin reseptien kanssa. Eli ihan samat säännöt siellä pätee. Terapeuttinen substituutio on kielletty ja rajattu pois palvelusta. Ja sitten kun se lääke on valittu sieltä, niin saatte sieltä apteekkijärjestelmästä nämä niin kuin vaihtokelpoisten valmisteiden listan ja sitten yhteisymmärryksessä asiakkaan kanssa niin voidaan se lääke vaihtaa ja annetaan sitten sitä hintaneuvontaa siinä yhteydessä. Tässä on vielä tämmöinen yhteenvetotaulukko tästä lääkkeen valinnasta ja lääkevaihdosta. Eli jos on määrätty kauppanimellä ja lääkevaihto kielletty, yritetään löytää saman valmistajan sama lääke. Ja jos ei sit ole sitä samaa lääkettä kaupan Suomessa, niin toimitusta ei saa tehdä.
Eli minkäännäköistä lääkevaihtoa ei saa tehdä. Jos on kauppanimellä ja lääkevaihto on sallittu, niin valitaan saman valmistajan sama lääke. Ja jos sitä ei ole kaupan, niin katsotaan, että ne vaikuttavat aineet, lääkemuodot, vahvuudet on samat, ja sen jälkeen voidaan sitten tuo lääkevaihto vielä tehdä suomalaisten ohjeiden mukaisesti. Ja vaikuttavalla aineella niin sitten tietenkin valitaan se sama vaikuttava aine, lääkemuoto, vahvuus. Ja no, lääkevaihtoa siinä nyt valitaan sieltä sitten se sopivin vaihtoehto. Sitten päästään siihen itse toimittamiseen, eli tehdään ne tarvittavat toimitusmerkinnät, allekirjoitetaan se toimitus, laitetaan annosohjetarra lääkepakkaukseen, niin kuin tavallisestikin, ja sen lisäksi sitten tulostetaan se alkuperäisen reseptin PDF-tuloste. Tässä on nyt tämmöinen ohjeistus ainakin palvelun käyttöönoton vaiheessa tässä alussa, että varmistetaan aina, ennen kuin se toimitustieto tallennetaan, että hän on varma siitä ostoksesta ja hintakin on ok, koska toimitusta ei voi sitten perua, kun on kyseessä tämmöinen sähköinen eurooppalainen resepti. Kun te tallennatte ne toimitustiedot, niin saatte sieltä OK-kuittauksen takaisin itsellenne, he toimitustiedot ovat tallentuneet, niin tämän jälkeen voitte sitten luovuttaa ja myydä sen lääkkeen asiakkaalle. Ja apteekkijärjestelmä lähettää sitten tiedot toimituksesta näiden kansallisten yhteyspisteiden kautta asiakkaan asuinmaahan. Tällä, että sieltä tulee se OK-kuittaus toimituksen tallentumisesta, niin varmistetaan se, että oikeasti saadaan se toimitustieto liikkumaan eri maiden välillä, niin sen takia tässä on tämä, että odotetaan se OK-kuittaus ennen kuin sitä lääkettä varsinaisesti myydään asiakkaalle. Näitä sähköinen resepti Euroopassa palvelun kautta kulkevia sähköisiä reseptejä, niin näitä ei pysty korjaamaan tai perumaan siellä apteekkijärjestelmässä. Eli ei ole samoja vaihtoehtoja kuin suomalaisen sähköisen reseptin toimittamisessa. Jos teillä on ongelmatilanne tai virhetilanne tässä, niin apteekki te voitte sieltä ottaa yhteyttä tuonne kantapalvelujen tukeen, eli tuossa on tuo tekninen tuki @kanta.fi, joka sitten hoitaa sen asian jatkoselvittelyn. Ja kantapalvelut välittää tämän apteekilta saadun toimituksen korjaus- tai poistopyynnön kyseessä olevan maan yhteyspisteelle, mutta itse ette sieltä sitten pysty tätä asiaa korjaamaan. Teillä on oikeus kieltäytyä toimittamasta eurooppalaisella lääkemääräyksellä määrättyä lääkettä sen Fimean määräyksen mukaisesti, että jos on perusteltua syytä epäillä lääkemääräyksen aitoutta tai lääketieteellistä asianmukaisuutta tai jos lääkemääräys on epäselvä tai puutteellinen. Tämmöisiä väärennettyjä ja epäaitoja reseptejä ei sähköisen palvelun kautta pitäisi kulkea, koska siellä on varmistettu tietyt asiat sen lääkemääräyksen osalta. Et jos teillä on tämän lääketieteellisen asianmukaisuuden näkökulmasta epäselvyyttä, niin, tai siellä on jotain muita puutteita, että ette pysty toimitusta tekemään, niin ne on oikeastaan sit näiden sähköisten reseptien kohdalla se syy, milloin voi jättää sitä toimittamatta. Eli on mahdollisuus kumminkin jättää nämä toimittamattakin ne lääkkeet. Jos on tarve ottaa yhteyttä siihen lääkkeen määrääjään, esimerkiksi siellä on jotain epäselvyyksiä siinä lääkemääräyksen sisällössä, niin täältä reseptin tietosisällöstä löytyy nämä määrääjän yhteystiedot, jos ne on siellä lähtömaassa reseptille tallennettu. Eli sieltä pitäisi löytyä sen lääkkeen määrääjän sähköpostia, puhelinnumeroa tai osoitetietoja. Teillä ei ole minkäännäköistä mahdollisuutta lukita sitä reseptiä samalla tavalla kuin suomalaista sähköistä lääkemääräystä sen selvittelyn ajaksi, eli se on sitten siellä avoimena. Joissakin epäselvissä tilanteissa voi olla myöskin yhteydessä tuonne rajat ylittävän terveydenhuollon yhteyspisteeseen. Tuossa on osoite tuo yhteyspisteet@kela.fi, jos lääkärin oikeuksissa on teidän mielestä epäselvyyksiä. Mutta siinä sitten semmoinen pieni varoituksen sana, että tuossa menee useampi työpäivä kumminkin, kun tuo rajat ylittävän
terveydenhuollon yhteyspiste sitä asiaa selvittää, että se ei ole semmoinen selvitys, mikä voidaan tehdä siinä asiakkaan ollessa paikalla. Korvattavuudesta, eli ulkomaalaisella reseptillä suomalaisessa apteekissa tehdyistä lääkeostoista ei tietenkään saa minkäännäköistä suorakorvausta, eli täydet hinnat maksetaan ja sen asiakkaan on haettava ne mahdolliset lääkekorvaukset jälkikäteen sieltä omasta asuinmaastaan. Ja tämän takia asiakkaalle annetaan se PDF-tuloste siitä reseptistä myös, että hän pystyy sitä korvausta hakemaan ja sitten kuitti aina ostoksesta. Häiriötilanteessa on myöskin vähän erilaisia ohjeita kuin suomalaisen reseptin osalta. Eli jos tämä reseptien haku kansallisesta yhteyspisteestä ei onnistu, lääkettä ei voida toimittaa asiakkaalle olevan minkään tämmöisen erillisen reseptidokumentin perusteella. Eli tällä tarkoitetaan, että jos on joku vastaava kuin tämmöinen suomalainen potilasohje, niin ei voida silti toimittaa sitä reseptiä, eli pitää sieltä sähköisestä palvelusta saada ne tiedot. Sama on, jos reseptin haku onnistuu, mutta niitä toimitustietoja ei pysty tallentamaan, niin silloin ei myöskään reseptiä voida sille asiakkaalle toimittaa. Eli halutaan, että ne toimitustiedot kulkee myöskin täällä eri maiden välillä. Jos kuitenkin on kyse tämmöisestä henkeä pelastavasta lääkityksestä, niin apteekilla on oikeus luovuttaa sitä lääkettä asiakkaalle ihan samoin perustein kuin suomalaisella reseptillä asioivalle asiakkaalle. Tässä on sitten ohje, miten asiakasta kuuluu ohjata, jos häiriötilanteessa näiden reseptien toimittaminen ei onnistu ja hänellä on tarve siihen lääkitykseen. Eli asiakkaan lääkehoito pitää silti turvata. Eli vaikka niitä reseptejä ei löytyisi sieltä reseptihausta, tai resepti näkyy siellä reseptihaussa, mutta se on tämmöinen resepti, jota ei voida toimittaa, eli se ei ole tämän palvelun vaatimusten mukainen, tai vastaavaa lääkettä ei ole saatavilla sieltä teiltä, jos se oli vaikka sillä kauppanimellä määrätty ja lääkevaihto oli kielletty, tai on joku häiriötilanne, minkä takia reseptihaku ei toimi ollenkaan, tai sitten tuo reseptin toimitustietojen tallentaminen ei onnistu, niin ohjaa silloin se asiakas lähimpään sitten terveydenhuollon toimipisteeseen, jotta hän voisi saada sen suomalaisen reseptin. Eli he voi käyttää näitä suomalaisia terveydenhuollon palveluja ja saada sitten suomalainen resepti ja saada sen lääkehoitonsa kuntoon. Tässä oli oikeastaan toi mun osuus loppuosa esityksestä. Toni jatkaa sitten myöhemmin eli noista erityispiirteistä.